Arvattekos mitä? Mä oon vihdoin saanut sen mikrofonin hommattua. Ja nyt kun vielä oppis käyttämään tätä, niin se olisi jo aika hyvä juttu. Ilman teitä mulla ei ollut varaa ostaa tätä, joten kiitos kuuluu teille. Ostan sit kameraakin myöhemmin, kunhan vaan tarpeeksi rahaa siihen. Ja voin jo nyt sanoa, että luvassa on aika isoikin juttuja, jos kaikki menee vaan niin kuin on suunniteltu. Mutta nyt meillä olisi aiheena Pihtiputaan poliisisurmat, ja nyt aloitetaan tää video. Ja hei, semmonen juttu vielä, että tapauksesta on tehty elokuva nimeltä 8 surman luotia. Se ei kyllä täysin vastaa sitä oikeaa tapausta, mutta videon pätkät, jotka mä oon tähän videoon ottanut, niin ne on sitä kyseistä elokuvasta, eivätkä oo siis aitoja. Tauno Veikko Pasanen oli 35-vuotias, kun hänen päässään naksahti pahemman kerran. Taunolla oli ollut ryyppyputki päällä jo viikon ajan ja hän oli valvonut öisin odottaen, että lehmä poikisi. Kaikki ei kuitenkaan mennyt niin kuin Tauno oli ajatellut. Taunolle ja Taunon vaimolle Liisalle tuli riitaa, joka äiti lopulta niin pahaksi, että Pasanen otti puukon käteensä. Silloin yksi lapsista sanoi äidille, että nyt lähdetään pois. Ja jälleen kerran Tauno oli kännipäissä ajanut perheensä ulos talosta. Tauno vielä ampui perheensä perään kiväärillä, mutta perhe pääsi pakenemaan paikalta. Perhe pakeni naapuriin, josta hälytettiin poliisit, vaikka Liisa olikin kieltänyt poliisien kutsumisen paikalle. Poliisit tuntivat jo Taunon aggressiivisuuden ja paikalle tullessaan heillä olikin mukana konepistooli. Pasasen kotitalon pihalla oli kapea polku, jonka ympärillä metriset hanget. Kyseistä polkua pitkin asteli 4 poliisia kuolemaan. Poliisit olivat Mauno Poikkimäki, Veikko Riihimäki, Onni Saastamoinen ja Pentti Turpeinen. He kaikki kävelivät peräkkäin taloa kohti, kun yhtäkkiä Tauno sitten huomasi poliisit, jolloin hänellä vinksahti ja hän aloitti ammuskelun. Tauno oli erittäin hyvä ampuja jopa humalassa. Hän oli lähes 1,5 promille humalassa ampuessaan poliisit. 2 poliiseista luodereijät oli otassa ja 2 keskivartalossa. Viimeisenä poliiseista kuoli 31-vuotias Poikkimäki, joka oli asunut Pihtiputaalla vasta vuoden verran. Hän sai ensimmäisen osumansa kylkeen ja yritti kontata suojaa, jolloin Tauno ampui häntä lähietäisyydeltä päälakeen. Tauno on myöhemmin sanonut, että tunnisti jokaisen poliisista saman tien ja eräs oli jopa hänen entinen hiihtokaverinsa, mutta se ei veritekoa estänyt. Erään lähteen mukaan eräs poliisista olisi ampunut pistoolillaan 2 luotia, mutta toisen mukaan poliisi ei ehtinyt toimia lainkaan tilanteen nopeuden ja arvaamattomuuden takia. Tapaus on nostettu usein Suomen kuuluisimmaksi poliisimurhaksi ja vaikka sillä ei olekaan silminnäkijöitä, niin naapurit kuulivat laukaukset. Naapurien mukaan tulitaistelu ei kestänyt kuin minuutin tai 2. Tauno ampui ensimmäiset laukauksensa ikkunasta, jonka jälkeen hän siirtyi ulos ja varmisti poliisien kuolleen. Tämän jälkeen hän löi aseensa hankeen pystyyn ja lähti kohti naapuritaloa. Talolla hän sanoi naapurille näin. Soitan nimismiehelle, että tulee hakemaan nuo raatonsa pois. Siellä on 4 poliisia syrjällään. Soitan nimismiehelle. Tauno on kertonut, että hän aloitti alkoholin käytön salaa jo 10-vuotiaana. Pasanen tuomittiinkin eliniäksi kuljetushuoneeseen, mutta Pasasen asianajaja pyrkii alentamaan tuomiota sillä, että poliisi oli vuosia aikaisemmin taltuttanut kotonaan riehuneen Pasasen voimakeinoin. Vankeusvuosinaan Pasanen ja hänen sukulaisensa lähettivät useita kirjeitä Urho Kekkoselle, toivoen, että presidentti armahtaisi poliisimurhaajan. Tätä ei kuitenkaan tapahtunut Kekkosen aikana, mutta kun Mauno Koivisto aloitti uransa presidenttinä, armahdettiin myös Pasanen, joka oli kyllä aivan järjetöntä ja pian kuulette miksi. Liisa-vaimo oli odotellut miestään ja avioliittokin oli kestänyt vankeuden ajan, kunnes lopulta lähes 40-vuotinen avioliitto päättyi eroon. Vuosia kului ja sitten se tapahtui. Jälleen kerran Tauno teki jotain peruuttamatonta. Tauno ja Liisa olivat pitäneet yhteyttä toisiinsa, vaikka eivät olleetkaan enää yhdessä,
ja erään yhteisen ryyppyreissun jälkeen Tauno kuristi Liisan hengiltä. Pasanen kertoi oikeudessa puhuneensa Liisalle ja silittäneensä häntä, kunnes huomasi, että asiat eivät olekaan kunnossa. Kyllä mulla alitajunnassa oli, että olisin sitä tönässyt tai tehnyt jotain, Pasanen jatkoi. Ja vielä tämänkin tapauksen jälkeen Tauno vapautui 2000-luvun alussa. Itse en ole sitä aikaa elänyt, kun tämä kauhea tapahtuma tapahtui, mutta silti se hämmästyttää, kuinka voidaan päästää ihminen vapaaksi, joka tekee jotain noin kamalaa. Kuitenkin arvostan todella paljon poliisia, jotka menehtyi tässä tapauksessa, ja Suomen poliisia ylipäätään. Poliisi tekee töitä välillä oman henkensäkin uhalla, ja sitä pitäisi jokaisen osata arvostaa. Haluanpa sanoa vielä senkin, että vaikka kuinka ärsyttäisi, jos joskus poliisi setä tai täti tulee häätämään sut jostain koulun pihalta, kun sä oot rälläily vähän mopolla siellä, tai jotain muuta vastaavaa, niin uskon, että oot silloin aika kiitollinen, jos joudut johonkin kauheeseen tapaukseen, vaikkapa ammuskeluun, ja poliisi tulee sinne väliin auttamaan sua. Toivottavasti ymmärsitte, mitä tarkoitin, ja saarnaus voidaan lopettaa tältä erää. Kiitoksia siis, kun katsoit videon, muista painaa sitä tykkäystä ja kommentoida omia mietteitäsi alas. Ja jos millään viittisit myös tilata mun kanavan, niin mä olisin aika iloinen. Ja se on mun puolesta sitten taas ensi videon pariin.